ollaan Sportlifen tiimipäivää viettämässä ja ollaan saatu Matti Halonen tähän haastateltavaksi. Miten on Matti päivä mennyt? Päivä itse asiassa on mennyt ihan mukavasti, että tosi kiva semmoinen niin kuin erilainen päivä. Se oli erilaisia luentoja ja sitten oli treeniä ja oli vähän kaikennäköistä. Ja kivan tuntuinen päivä, nopeasti mennyt päivä, täytyy sanoa. Että. Kyllä, tosi paljon väkeä on myös ollut, että mitäs meitä kaikki kaikkiaan tänään oli paikan päällä? Tänään tässä on pikkasen vajaa 60, että se on mun mielestä ihan todella hyvä määrä, kun ajattelee, että ympäri Suomen tullut porukkaa tänne ja saatiin semmoinen niin kuin löydettiin aika, joka sopi näinkin monelle, niin täytyy olla todella, mä olen ainakin henkilökohtaisesti tosi iloinen, että saatiin näin hyvä osaotto tähän. Että nämä on just semmoisia kivoja päiviä, missä päästään tutustumaan toisiin ja saadaan vähän rentoa yhdessäoloa ja tulee sitä tiimihenkeä kanssa lisää ja näin. Että. Kyllä, näitä varmaan tullaan jatkossa myös järjestämään, että sen verran antoisa päivä ollut. Että. Kyllä ainakin mitä ihmisten kanssa jutellut, niin kyllä täytyy sanoa, että pelkkää positiivista ja kovasti tuo kysyttiin, koska on seuraava, mutta kyllä tämä on ilman muuta tulee jatkumoa tällä, että millä aikataululla ja millä formaatilla, niin meidän täytyy nyt ottaa vähän palautetta sitten ihmisiltä, että mihin suuntaan viedään ja katsoa, että millä tavalla. Tuo treeniosa jää vähän tyngäksi, siinäkin tuntuu, että sillä kauhean into olisi porukalla haluaa vaikka joku järjellinen treenipäiväkin pitää pelkästään, mutta katsotaan nyt, tämä on nyt suunnitelma, vasta rakennellaan tätä hommaa, että tämä oli eka kerta ja tästä jatkuu koko ajan vaan toivottavasti parempaan suuntaan. Monta valmennettavaa on lähdössä syksyllä kilpailemaan? Me tätä Sportlife-tiimistä ollaan kyllä niitä yli 30 on. 30-40 välillä. En ole kyllä ihan laskenut tarkkaa lukua, mutta aika kiva tiimi meillä on siellä kisoissa. Ja eri sarjoissa. Että on classic bodybuildingia ja fysiikkafitnessä ja bikini-fitnessä ja bodyfitnessä ja tavallista fitnessä. Ja on joka sarjassa ja lajissa. Että siinä mielessä kiva, että ei ole pelkästään keskittynyt mihinkään yhteen tiettyyn. Kyllä, kiitoksia haastattelusta. Kiitos. Kiitos.